Joo. Pitäisi ottaa sapuskoon ruveta kehittelemään tuossa, niin pyöräytetäänpä semmonen vähän niinku lihapataa, vähän viritetty versio. Siinä on tuommoista naavan palapaasti ja on pari lootoa tuossa ja tuolla on sipulia vähän pilikottuna. Sitten tuosta tyrkätään sinne sieniä sekkaan. Sitten tullaan tuommoinen tomaatti murskakin siihen. Ja tuommoinen kaara silikerma, mikä hän tuo. Ja sitten tuosta vähän aurajuustoa siihen sekkaan. Semmoisilla eväillä, niin ja siihen lohkopotut kylkkään sitten, niin ruvetaan kahtelemaan, että minkä näköinen sitä rupeaa kehittymään. Ei muuta kuin pannua kuumaksi. Siinäpä sitä alkaisi olla. Pannaanpas tuonne vähän kaminaa lämpöjä alle ja tuolla on tuommoinen vähän tuommoinen niinku vuokatyyppinen, että niin tyrkätään sinne sitten niitä lihanpalasia. Tuosta on vaan pakettia taas auki. Ruvetaan räpsäättelemään. Noin, ja pannaan siihen vähän voita. Pannun kautta kun pyöräyttää nuo tuossa alakkuun, niin tullaan vähän semmoista värijäkki. Sinne meni. Sitten otetaan tuossa tuommoinen kalikka, niin suohan sitä ruveta hankkoamaan siihen. Noin. Pitää se aukaista tuo toinen nippaketti jo tuossa valmiiksi huotellessa. Suohan sitten kummat tikkipaat tuota yhtä aakkoa siihen. Pääosissahan se kannattaa tehdä just niin on semmonen tilanne, että niin ettei jäähy tuo pannu niin hirveesti. Siihen se ruppee sulaamaan tuo systeemi. Jaha. Sitten vaan tuosta roiskittaa näitä lihanlätkiä tuonne. Noin. Annaanpa tuota vähän vielä leikkiäkin. Noin, niin tuolta pyöräytellä. Sinne mennä. Tuolta pannaan tuommoinen ja yhtä vielä tuossa rasellissa. Noin. Niitäpä siinä sitten vähän aikaa pyöristellä. Ruppee tulemaan pari. Tuolle. Minäpä tässä näitä pyöräyttelen, niin katsotaanpa sitten miten se rupeaa jatkumaan. Aika äkkiähän nuo tuossa näkyy tärventyvää. Tuolle. Sitten suhkautetaan tuonne rylleen vaseliin ja vähän pohjalle ja tipaistaan nämä sinne. Luottelemaan parempia aikoja. Tuolle sitten. Sitten mulla jätetään sinne vähän lisää voita. Ja kärrytetään tuo toinenkin rasia siinä sitten. Noin. Sitten vaan tuosta sama homma. Noin.
tuolta, että se tuli tuo poikkeen tuolta rasiasta. On niin koppia kuin on sinne. Aha. Sille. Pyöräytetäänpäs nämä tässä niin tuota. Siitä toi jatkuu. Tuolle se ruppee sitten onnistumaan. Se on ihan hyvä. Sitten kipaataan nuo tuonne. Silleesti ja tuota niin sitten kipaataan nuo sipulit siihen. Se on sit valkosipuli. Pyöräytetään niitäkin vähän pannulla. Sitten tyrkätään tuossa nuo herkkusienetkin siihen perään. Näistä pitää vähän laskea näitä lieniä poiskin. Ei ole sitten ihan niin lohkeita tuolle. Tää meni sinne. Sitten vaan kärrytettä. Pystyssä siihen porstelluta ja semmosia tilaista masekkaa, mitä nyt kehittelee. Mutta tehdään tämmönen tekintö tässä nyt. Eiköhän se siitä ruppee menemään. Tuommoinen tomaattisossilla tulee vastuuta, niin lihaa pataa ja lopuksi sitten kipaataan sinne nuo kermat ja homejuusot sekkaan. Antaa vähän makua sinne. Olisikohan hyvää siinä. Sitten pannaan tuo pois sieltä ja nuo kipaataan tuonne sekkaan tuossa. Sinne vaan. Noin. Sittenpä ruvetaan kahtelemaan jatkoon. Nyt kun se on tuota myöten, niin tuosta vähän tuota, niin möyhittään. Mennään sipulikki joka paikka ja yksi meni yli laajan tuosta. Joten niin noin päin. Ja tuota, pysyisiköhän nuo tuossa. Sitten ruiskautetaan sinne vähän suoloa sekkaan tuosta myllystä pyörätellä. Tuolle sijoitu tänne peippuria siihen pikkusen sekkaan. Muutama tuommoinen murikka sinne ja tuota niin sitten kipaattaan tämä silisossi tähän tomaattihässäkkä päälle. Se on siinä. Ja sitten tuota niin pannaan siihen vähän vettä sekka. Tuolta asettaa vettä tuosta ja tuota niin pyöräytetään tämä tänne. Se riittää siihen. Pikkusen hämmennettä sekaisin, että ne jää tuonne tuollaisesti. Siinähän se. Sitten vaan työnnetään tuota niin uuni. Joku 150 astetta ja antaa olla niin pitkään kuin se on hyvä. Ja siitäpä jatkuu. No niin, nyt se on siinä alunna. Alunna tuota niin. Mitähän tuo asettaa 3 tuntia ollut uunissa, niin ruppee jo nuo lihat hyvin pehmiimään tuossa. Niin tehdäänpä semmonen patentti, että niin tyrkätään tuo kaarakerma siihen sekkaan. Jos saadaan tämä uteli aaki tuosta, niin tuollesti, niin
tuo sinne sekkaan vuoni. Noin. Se on siinä. Ja sitten tuota niin pannaan tuosta tuota aurajuustoa siihen murua. Sitten pyöräytetään vielä vähän aikaa tuolla lauteilla sitä patettia. Siitäpä se sitten alkaa kehittymään. Pannaan koko säkki, kun sitä kerta on. Noin. Sitten vähän hämmennettää sitä tuonne sekaisin. Katsotaan, minkälaista sitä rupeaa kehittymään. Sinne se juusto sullaa hyvästi. Noin. Tyrkätään se vähäksi aikaa vielä tuonne lauteelle tuota, niin sittenhän sitä näkyy, että minkä näköistä sitä rupeaa kehittymään. Ja millekin se maistuu. Siitäpä jatkuu. Tuostapa pyöräytetään sitä lohkopottuja, on tuommoisia säkeillinen, niin tuota pannaan tuo lämpimä ja laitetaan tuonne vastaan sitten nuo potukki. Sinnehän ne sitten tulee pikkuhiljaa. Noin. Kohtapa päästään syömään. No niin. Nyt olisi pottuja. Katsotaanpas tulloko sieltä mitkä. Noin. Tuo pannaan tuonne ja tuota aika rapsakoita tuli niistä. No siinä on sitä välliä sitten tuota niin tuommoista keisseliä. Siihen vaan kipaattaan sitten sopiva määrä. Noin. Ja aiku maistelemaan, tuliko siitä mitään sitten. Katsotaanpas noita lihoja, jotta niin onko ne on ihan sopivan tyyppisiä tuommoisia. Katellaanhan. Joo. Tämmöstä tuli. Aika hyvää makuune on. Ja kuumokin. Siihen kun noita porkkanoita ja semmosia vielä olisi pyöräyttänä sekkaan, niin olisi tullut ihan hyvää. Hyvä se on tällainen. Sienetti on tuolla väleissä. Joo. Meipä ruvetaan tässä syömään, niin katsellaanpa sitten eteenpäin. Ei muuta kuin kokeilemaan. Aika hyvää tuli. Ei muuta kuin sitten palataan tuossa astialle.